Tästä se jatkuu. Helsinki Northern Lights, NHL 25 franchise mode. Tällä hetkellä me ollaan kolmoskauden. Aika loppupuolella viimeinen vaihtopäivä on tulossa seuraavana, ja viimeksi me jäätiin tosi jännittävään tilanteeseen. Me ollaan just playoff-paikalla tällä hetkellä, mutta joukkueessa on tiettyjä ongelmakohtia, mitkä pitää nyt korjata. Koska ensinnäkin tämä neloskenttä on ollut aivan kammottava koko kauden. Mulla on Armia, Kemmel, Tuomala. Ehkä se iso probleema tässä kanssa tulee, että tässä on 3 raitin laituria. Tässä ei ole minkäänlaista roolitusta, mutta mulla on pakko olla nämä pelaajat tällä hetkellä kentällä, koska mun joukkueessa tämän sarjan sääntöjen mukaan pitää olla puolet suomalaisia. Eli 10 suomalaista pitää löytyä joukkueesta, niin näin on mentävä. Ja viimeksi te voitte chatissa nyt sanoa tähän näin, että viimeksi mä pelasin 6 peliä ilman suomalaisia. Tai ilman 10 suomalaista. Mulla on 9 suomalaista. Miten te rankaisitte sen mua? Minkä rankaistuksen mä asetsen tosta? Mutta joo, voitte chatissa sanoa. Hetki pieni, mä laitan ton chatin kondekseen. Chatti on vähän hassusti. Joo, mä jätän chatin, mä laitan sen vaan vähän eri lailla. Sori, vähän säätöä. Alright, ja viime jakson alussa myös hommattiin McKenna, eli kyllä tää jengi, tulevaisuus näyttää hyvältä, mutta mä haluan playoffeihin nyt, mä haluan voittaa nyt. Ja puolustus on myös ollut iso ongelma tällä kaudella, puolustus ei toimi. Ryan McDonough, joka me hommattiin kesällä 85, niin joo, mä laitan ton chatin pois, se liikkuu väliin. Mä katsotaan toi chatti myöhemmin kuntoon sitten. Se vie liikaa fokusta mulle tällä hetkellä. Noniin. Niin McDonough, 85 overall, se oli kauden alussa pudonnut 81, Spurge on pudonnut 84, se oli 86, 87. Liian vanhoihin pelaajiin tällä hetkellä luotetaan. Kakkosparissa 2-37-vuotiaasta. Niin jos me halutaan tällä kaudella pärjätä, niin neloskenttä kuntoon ja pakisto kuntoon. Joten edetään suoraan viimeiselle vaihtopäivälle, päivällä eteenpäin, ja katsotaan mitä me saataisiin tehtyä. Me ollaan ehdottomasti ostaja. Me ollaan ostaja viimeisellä vaihtopäivällä ja katsotaan ketä täällä olisi saatavilla nyt puolustajista nelosen pelaajiksi. Meillä ei ole paljon aikaa. Tässä on 6 tuntia pelin mukaan aikaa ja näähän menee ihan niinku hetkessä. Tossa on mennyt jo 2 minuuttia tässä, jos kun mä sanoin ton lauseen. Eli ketäs täällä on? Täällä löytyy heti Sam Bennett saatavilla, mutta puolustajista Pelek. Ja mä nimenomaan tarvisin vasemmalta ampuvaa pakkia. Pelek olisi loistava tohon noin. Pulokki, Ryan Pulokki. Islandersilla on muuten pikku myynti käynnissä Uyghur kanssa, mutta nämä on raitin ampuvia. Mä ehdottomasti tarvisin McDonald'n tilalle jonkun, niin Pelek voisi olla. Meillä ei ole aikaa tuhlattavaksi. Mennään hakemaan Pelekkiä. Sanheimikin olisi, mutta Sanheim on ehkä vähän liian kallis. Mä luulen, että Pelekin saisi halvemmalla, mutta se on sopimuslauseke suojattu. Ei ole totta, eli se ei halua tulla tänne. Onko se Sanheim sitten? Me ollaan yritetty Sanheimia aikaisemmin. Mä en tätäkään saa. Voi että. Saaks mä nyt sen top 4 pakin, minkä mä haluaisin? Mutta tää menee oudosti nämä suojaukset. Mä en tiedä meinaaks, jos tää on vihreällä, että voiks mä silti saada sen. Vai meinaaks toi harmaa sitä, että mä niinku en voi saada. Mennään se ottaa kauppaa Islanders. Katsotaan menisikö se läpi. Eli Islanders. Tosta noin otetaan Islanders. Siellä on selkeä tämmönen niin sanottu loppumyynti käynnissä jonkunlainen. Koreen myydään pois ja otetaan haluaa varmaan nuorta pelaajaa tilalle. Eli Pelekki toho, niillä on vaan 26 voittoa tällä kaudella, 37 häviöä, niin toi kyllä selittää tosi paljon. Mä ainakin sain lisättyä sen tähän tradeen, että ehkä mä saan sen tästä näin. Vaihdossa, tää on vaikea. Suomalaiset me ei voida luopua, koska meillä on se Suomi-limitti täynnä. McKenna ei missään nimessä, Hischer ei missään nimessä, Marner ei missään nimessä, Lundell ei. Kyllä se pitää puolustajia olla. Katsotaan, jos ne ottaisi ton McDonaghin takaisin, koska mä en tosiaan McDonaghilta tee mitään. Ne ei missään nimessä halua McDonagh. Ehkä ei sovi oikein semmoiseen pelaajatyyppiin, ketä Islanders haluaa tällä hetkellä, koska siellä on selkeä rebuildi menossa, mutta laitetaan se kuitenkin sinne varausvuoroissa. Mä nyt aloitan jollain perus. McDonagh 1, 2. Ihan vaan mitä ne sanoo, ja sit mua kiinnostaa, menisikö tää vaihto läpi nyt muutenkin. Vaihto hylätty. New York Islanders suostuu luopumaan haluamastasi. Näyttää siltä, että vaihdettavien pelaajien
ylijäämästä oli hyötyä kuitenkin. Tarjoavasi arvo ei ollut riittävä. Okei, eli tää vaihto kuitenkin menisi läpi. Mä en siis ymmärrä, miten nämä lausekkeet menee. Joku voi sanoa mulle taas, mutta... Joo, mun mielestä tässä on niinku hyvä pohja tradeille. Aika paljonhan mä antaisin, mutta Pelek olisi ehdottomasti sen arvoinen. Pelek on kuitenkin vasta 32-vuotias. Silloin alle 6 millin diili ja 2 vuotta jäljellä. Et se on niinku hyvä soppari. Se on just se, mitä me haluttiin, että se McDonough niinku oikeastaan olisi. McDonough on vaan pudonnut kielekkeeltä. Varmaan joku prospektikin. Kotajärvi olisi mun paras pakkiprospekti tällä hetkellä, 73 overall. Muistetaan, että me pelataan vaan 5 kautta. Me ollaan 3. kaudella tällä hetkellä. Mä en usko, että Kotajärvi meidän aikajanaan, niin on tarvittavan hyvä. Nyt mä maksan tosi paljon. McDonough 1, 2, Kotajärvi Pelekkiin, mutta tää olisi pakko mennä läpi. Ja vaihtoarvos on kyllä iso ero meille. Mutta se on pakko olla, jos me halutaan Pelek. Ne ei halua ketään muuta assettia meidän joukkoissa kuin kakkoskerroksen varauksen, niin pitää maksaa paljon. Ehkä mä nyt heitän tonne jonkun 7 tilalle, jos niiden mielestä nyt on liikaa. Mutta meidän pitää olla nopeet, koska ei ole paljon aikaa viimeisellä vaihtopäivällä. Ehdotetaan kauppaa. Vaihto hylätty. Otetaan toi 7 pois. Noin. Vaihto hyväksytty. Miten se oli 7 kiinni? Jes, Pelek on meillä. Loistavaa. Me saatiin se top 4 pakki. Mitä me lähdettiin hakemaan? Mä annoin paljon. Chatti, mitä mieltä? 1, 2. Mä laitan tälle kysymyksen. Luo kysely. Kumpi voitti traden? Me vai Islanders? Me saatiin Pelek ja vastaan tuli... Ja me annettiin 1, 2, McDonough ja Kotajärvi. Okei, sit me tarvitaan 4. Ja 4, tää on vaikea. Mistä mä löydän 4 äijät? Saatavilla. Nyt pitää vaan mennä pitkälle tänne listaan. 4 hyökkääjiä. Ja ne pitäisi kyllä olla suomalaisia. Meillä on niin paljon noita suomalaisia ukkoja. 4 hyökkäys on se hyvä, että me saadaan ne halvalla. Olli Määttä, mutta se on kyllä puolustaja. Jamie Benn. Ei ole suomalainen. Jesse Ylönen. Siinä voisi olla. Mitä paikkaa sä Jesse pelaat? Ei tos muuten lukee. Se on oikea laitahyökkäjä. Se on just se sama tontti, mitä meillä on joku miljoona. Me ei tarvita oikeat laitahyökkäjä. Me tarvitaan 4 sentteri. Mutta miten mä saan tämän rosterin kuntoon silleen, että mulla on 10 suomalaista joukkueesta? Tämä 10 suomalaista rajoittaa tätä mun tekemistä nyt todella paljon. Mä heivaisin 4 kaikki suomalaiset pois, jos mulla ei olisi sitä sääntöä. Okei, mun pitää itse mennä kattoo. Jätkät, chattiin suomalaisia. Ketä on saatavilla? Suomalaisia 4 pelaajia. Senttereitä ja vasempia laitoja on etsinnässä. Katsotaan. Chatti sanoi, että tällä hetkellä 60% sanoo, että mä voitin treidin. Lopetetaan äänestys siihen. Okei. Chatti näytti tykkäävä. Sitten Hemming, Kapanen, Haula, Pärssinen. Missäs nämä kaikki pelaajat pelaa? Me ollaan 2 kautta mennyt eteenpäin. Katsotaan. Lehkonen olisi kyllä, mutta se on vähän liian hyvä sinne 4. Ja sillä taitaa vaihtoarvokin olla liian hyvä. Aatu Räty olisi muuten Coloradossa. Sentteri. 77. Mä en usko, että 77 on tarpeeksi hyvä nyt. Mä lutaan kuitenkin voittaa. Pitää olla parempaa. Nyt pitää vaan etsiä nämä pelaajat. Mihin ne on eksynyt tässä franchisessa? Missä ne suomalaiset on? Haula, Devils. Onko täällä näin? Haula. Ei näy. Ei kuulu. Joka jengi ei mitenkään kerkeä. Pärssinen. Missä se Pärssinen voisi pelata? Oliver Kapanen. Kapanen Montreal. Käydään kattoo. Luostarinen voisi olla, mutta Luostarinen on ehkä vähän liian hyvä siihen 4 rooliin. Oikeassa yläkulmassa näette 8. 8 on kello. Franchise-aikaa, eli 12 asti oli aikaa. Ei näy suomalaisia. Koivu. Sekin on 7-7. Siellä on Oliver Kapanen. Hetkinen, sieltä löytyi. Oliver Kapanen, sentteri. Potentiaali top 9, tällä hetkellä reservi. Iso pelaaja, työmyyrä. Noniin, täydellinen. Kiitos äijät. Kapanen, Montreal. Tää oli aivan täysin chatin ansio. Ja ihan nyt joku... Siis jos tehdään suora vaihto, Tuomala, Kapanen. Oisko mitään? Tuomalalla on parempi potentiaali, koska se on top 6 ja Kapanen on top 9, mutta tällä hetkellä rooleihin niin Kapanen vaan niinku sopii paremmin. Mä yritän saada jotain 7 takas vielä, jos se olisi hyvä.
Vaihto hylätty, ei mene. Mites Kapanen Tuomalla suoraan? Vaihto hyväksytty. Lahja hevostajille hampaisen katsomista, joten Montreal myöntyy ehdotuksesi välittömästi. Joo, mä annoin vähän... Niin, siis Tuomalla on top 6 potentiaali ja mä sain takas top 9, mutta tällä hetkellä mä tarviin sen sentterin. Ja sit vielä vasen laita. Vasen laita joukkueeseen, niin meidän trade deadline on siinä. Okei? Okay? Etsi kauppa. Vielä se vasen laita. Nashville Pärssinen. Mennään kattoo. Pärssinen voisi olla, mutta muistakaa, että nyt me tarvitaan vasen laita. Mä en tiedä, osaaks Pärssinen pelaa sitä. Ehdota vaihtoa. Jämsen. Meillä on Jämsen ja meidän AHL. Me voitaisiin itse asiassa sekin kyllä nostaa sieltä niin. Nyman olisi mielenkiintoinen. Mä oon Nymanin tavannutkin. Käydään katsoa. Jänni Nyman. Mihin asti sen kokonaisuus on? Tolvanen on 85, sille ei ihan lähde vielä. Jani Nyman, 78, top 6 potentiaali. Tässä voisi olla, ja tällä hetkellä osaa pelaa 4. Top 6 potentiaali ja just tällä hetkellä 4. Tää on kyllä tosi hyvä. Mites joku Nyman armia? Mä tiedän, että on jonkun verran vaihtoarvoa. Niin mulla on Sisikaskin täällä. Sisikashan ei tällä hetkellä ole edes kokoonpanossa. Tämähän on ihan täydellinen trade-assetti. Sisikas Nyman 1-1. Missä me ollaan vaihtoarvoissa? Ei kyllä riitä vielä. Ei kyllä riitä vielä. Okei, Nyman, Sisikas. Ja sit jos mä annan sen armian. Noi, armia. Sit mulla olisi 4 semmonen junnukenttä. Kapanen, Nyman, Kemmel. Mä tykkäisin siitä. Armia tohon noin. Saatte armian Sisikaksen. Se tulee yli 50 pelaajaa kokoonpanossa. Otetaan täältä joku huonoin mahdollinen vaihtoarvo Seattle. Kestä te haluatte luopua? Siitä vaikka. Fiddler. Ei se ole se organisaation pelaaja. Onneksi meillä on aikaa tässä jonkun verran. Meillä ei ole silleen iso kiire. Josepson. Noniin. Toivottavasti menee läpi. Sisikas, armia, Jani Nymani ja johonkin ihan randomiin. Meneekö läpi? Vaihto hylätty. Seattle Kraken ei tosiaankaan aio luopua pyytämästäsi. Okei, varmaan Nymanista ihan ok antaa joku pikki. Seattle ei halua mitään draft-pikkejä. Siellä halutaan niinku kilpailla selkeästi. Annetaan 3 tohon kylkeen. Meneekö läpi? Noin. Se riitti. Olen iloinen voidessani Seattle Kraken organisaation edustajana hyväksyä ehdotuksesi. Loistavaa! Ei voi estää! Lenni, kiitos paljon eurosta. Iso kiitos Lenni. Noniin! Jätkät, trade deadline. Mitä olitte mieltä? Oliks tää hyvä trade deadline? Mä sain kaikki ne, mitä mä halusin. Mun mielestä tässä niin kun kaikki joukkueen ongelmat on nyt korjattu. Mutta me vieläkin tarvitaan nyt. Mä mietin, että me pelattiin 6 peliä siis ilman, että oli 10 suomalaista jengissä. Niin joku rangaistus tähän nyt seuraavaan 6 peliin. Mä tiedän, että me taistellaan playoff-paikasta, mutta joku rangaistus mulle pitää tulla siitä, että mä olin huolimaton ja ei ollut 10 suomalaista pelaajaa viime jaksossa. Mut Kemmel, Kapanen, Nyman, tosi hyvä 4 nyt. Aivan loistava 4. Vähän vois kemiat olla parempi. Mä voisin mennä Nymanin ja Kapasen kanssa vähän keskustelemaan vielä, että kiinnostaisiko niitä Noin, mut muuten näyttää hyvältä. Granlundi. Meillähän oli Lundell 3. ja Granlund 2, koska Lundell jostain syystä sen rooli on 3. Farabi, Lundell 2, Laine, Granlund, McKenna, Niederreiter, Rischermeier. Mitä sieltä tulee? Rimpinen maali. Hei, Rimpinen maali. Aivan loistava rangaistus. Aivan loistava rangaistus. Hyvä chatti. Kattokaa. Pelek Pish. Vitsi, te näette mun punaiset shortsit. Herra jestas, +5. Uskotteko kotona? Aivan uskomaton. No okei. Rimpinen maaliin 6 peliksi. Se on rangaistus nyt. Mitenköhän se tulee meleen? Rimpinen pöntössä, älä jaksaa. Eikin se on Pessi. Siis tää Pessi, mikä se nyt onkaan? Siis Pessi, vähän niinku se videopeli Pessi. Mikä se nyt on? Miten se sanotaan? Se on vaikea. Onko sillä mitään väliä, kun te kuitenkin tiedätte, mitä mä tarkoitan? Aatu Jämsä. Hei, missä se on? Maalivahdit. Petteri Rimpinen, NHL 70 overall. Jos Rimpinen pilaa mun pudotuspelihaaveet, niin oikeesti. Mut samaan aikaan niin ei voi kyllä kuin itteen vaan syyttää. Persikka. Onko se vaan persikka? Eikä sillä ole mitään väliä nimenomaan. No niin, maalivahdit. Siellä on Bobby. Bobby, hei, nyt
Ja sun pitää levätä ennen playoffeja. Petteri Rimpinen uuni. Ei jumalauta. Seuraavat 6 peliä Rimpinen uudissa. Mä laitan täältä vielä asetuksista, että se coachi ei vaihda takas. Apokalyptika, kiitos paljon eurosta. Iso kiitos. Nyt mitä mun piti tehdä? Niin, coachi. Et vaihda sitä kakkoskassaria sinne sisään. Täällä on tää automaattiset maalivahdinvaihdot. Ei. Seuraavat 6 peliä Rimpisen kanssa. Mitä tässä tapahtuu? Ja vielä ennen kuin mennään simuloimaan, niin jotta te nyt kaikki tiedostatte, mikä tilanne on tällä hetkellä, niin nopeasti käydään toi sarjataulukko läpi, niin näette, missä mä olen. Nyt mä menin väärään paikkaan. Tilastokeskus. Okei. Joukkuetilastot. Me ollaan tällä hetkellä meidän divisioonan 4. Ja Islanders on kaukana itse asiassa meistä. Mites koko itäinen konferenssi? Niin me ollaan 7 ja 9. Niin, no Toronto hengittää niskaan. Toronto on pisteen meitä perässä. Eli me tarvitaan joka piste tällä hetkellä. Meillä on Petteri Rimpinen uunissa. Simuloidaan seuraavaa ottelua. Devils vastassa. Hei, nyt kun on Rimpinen maalissa, omistajien tavoitteet arvioitu. Kun asetan tavoitteita vuoden alussa, odotan, että ne saavutetaan. Petyn kuitenkin tulokseen tällä kertaa. Hei, älä nyt lähde. Missä vitussa sä olit, kun tää peli alkoi? Omistaja se on näkynyt hallilla kertaakaan tällä kaudella. Haluan meidän parantavan top 6 hyökkäysryhmämme. Ei meidän tarvinnut coachi. Meillä on coachi kuin omistaja. Meillä on kaikki hyvin. Devilsiin vastaan Rimpinen uunissa. Herran jestas. Mua vähän pelottaa tällä hetkellä. Petteri Rimpisen NHL-debyytti Devilsia vastaan. Ensimmäinen erä 0-0. Toinen erä 2-0 Devils. Mutta ei voi syyttää Rimpistä. Pakit ei tee yhtään mitään. 3. erä 3-1 häviö. Siis meillä on pelekkiä, meillä on uudistettu 4. Ja silti nyt oli huono tulos. Mutta toivotaan, että oli vain 1 peli. Ei mennyt ainakaan Rimpisen piikki. Colorado vastasi seuraavana yksi tämän franchise-moden pahimpia vastustajia. Mä menen kaikki nämä Rimpis-pelit hitaalla simulaatiolla, koska mua vähän jännittää. Kuinka monta peliä me chatti voitetaan, kun Rimpinen on maalissa? Ensimmäinen erä 2-0, iso kakko ja Hischer, toinen erä. Petteri Rimpinen hakee itselleen kohta NHL-paikka. Paitsi toka erä meni 3. No niin, simuloidaan hitaasti 3. erä. Kamo äijät. Me tarvitaan näitä voittoon nyt pudotuspelipaikkaa. Ja jumalauta, oisko Bobby saanut kiinni? Ja no niin, ja Ländesko, kaikki menee Rimpisellä. Hei, no niin. 5-3 YV, tehkää nyt. No niin, 6-4. Meidän playoff-paikka menee oikeasti siihen, että meillä on Rimpinen pöntössä. Niederreiter, tulisiko tasoitus vielä? 30 sekuntia? Ei. Ei se tuu. Ei voi olla totta. Mut hei, vielä 4 peliä Rimpisellä. Kamo, taistellaan jengi, taistellaan. Tää on mun vika nyt, että me ollaan tässä tilanteessa. Hei, nyt mua ei kiinnosta yhtään lippujen hinnat. Fanit maksaa vaikka maltaita, että ne tulee katsoa tätä jännitysnäytelmää. Playoff-paikassa taistella Petteri Rimpinen maalissa. 3. peli Rimpisen kanssa 6. Detroittiin vastaan pakko voittaa. Ensimmäinen erä. Yes, 1-0. Toinen erä. Voi. Pakko mennä hitaasti. Me tarvitaan nämä voitot. Tää ei ole mikään leikiasia. Marner. Iso maali. Ja Farabi. Kamo. Nyt Rimpinen. Luukut kiinni. Trappi tiivis. Puolustus tiivis. Ylivoima. Rimpinen, vitsi mua jännittää. Ja McKenna. Come on. McKenna isoon paikkaan. Ja aivan järkyttävän iso voitto Detroitista. Aivan jäätävä. Viimeinen minuutti, näin. Ja Rimpinen 33 laukausta, 2 sisään. Aivan loistava. Jos teillä on lagaa, niin kokeilkaa huonontaa laatua livestä. Lagaako muilla? En ole ainakaan pari kommenttia nyt nähnyt. Mä nostin vähän laatua striimissä tähän lähetykseen. Alright. Minnesotaa vastaan. 4. peli Rimpisen kanssa. Voittoa tarvitaan. Ei lagaa. Noniin, täydellistä. Se voi olla teidän netistä kiinni. Ja jos teillä lagaa, niin huonontakaa laatua vaan. Minnesota vasta. Ensimmäinen erä. 2-0. Joo, nyt palataan takaisin arkeen taas. Toinen erä. 5-1. Ei mitään jako. Ei mitään jakoa. 6-3 turmaa. Jani Nymankin teki ensimmäisen maalin tässä organisaatiossa, mutta kyllä nyt lasketaan vaan pelejä, että me saadaan Bobrovski takas maaliin. Vielä pitää selvitä Boston ja Winnipeg.
niin sit me saadaan Bobby takaisin. Katsotaan nyt tilanne, missä me ollaan. Tai katsotaan näiden 2 pelin jälkeen, missä me ollaan pudotuspelikaaviossa. Siihenkö tää kaus oikeasti kaatuu, että mulla ei ollut 10 suomalaista meidän kokoonpanossa 6 pelin ajan. Käsittämätöntä. Ensimmäinen erä. 0-0. Hei, mihin meidän hyökkäyskin on nyt kadonnut? Toinen erä. Mitä ihmettä? Missä meidän hyökkäys on? Koko kauden on häkki heilunut. No niin. En mä voi laittaa tätä veskarinkaan piikkiä, kun ei mennä äijättää mitään häkkejä. Come on, hei, 10 jäljellä. Vittu. Pitääks muuttaa noit kenttiä? 0 maalia. 0 maalia. Me ollaan 1 ja 4 Rimpinen pöntössä ja pudotuspelipaikka, se rupee pikkuhiljaa kyllä lipumaan käsistä pois. Rossi Merchant, jees chatti, jees. Voi. Mitäs tässä nyt tehdään sitten? Kenttien muutos on pakollinen. Annetaan McKennalle tontti ykköspaikasta. Tää ei toimi yhtään nyt tää Niederreiter Hischer Sveitsi-kemia. Niin McKenna ykköseen. Ihan pieniä muutoksia nyt lähdetään hakemaan. Uusi 4 kai toimii. Mä juttelen nyt Kapasen ja Nymanin kanssa. Mä unohdin sen tehdä viimeksi. Mikä tässä pakistoskin nyt on? Tää on Pelek ja Persikka. Se on Persikka nyt. Pelaa ykköspari ja sit Fehervari Spurgeon. Joo, mä menen juttelemaan Fehervarille, Spurgeonille ja sit mä menen juttelemaan Nymanille, Kapaselle ja Kemmelille. Kokeillaan saada noit kemioit vähän ylös noissa kentissä, koska niissä on probleemat. Toivotaan, että se vähän jee. Siis Fehervari, mikä siellä nyt on? Miten on 0+0 kemia? Pelaaminen kaukalossa, Fehervari. Sopivuusjärjestelmä. Nyt pitää Fehervari sopii. Hyvä. Tiedän, että suoritu hyvin. Jos uskot, että taipumustasi yhteensovittaminen parantaa joukkojen dynamiikkaa. Just näin. Kakkoskentässä pitää nyt oppia paremmin pelaamaan. Tein parhaani. Hyvä, Fehervari. Loistava. Sitten Spurgeon, sama juttu. Spurgeon. Rupeaa olemaan boomeri. Tää tulee olemaan kyllä viimeinen kausi, kun Spurgeon pelaa tässä organisaatiossa. Se oli viime kaudellakin aivan jätettä ja tällä kaudella olisi varmaan pitänyt päästä siitä jo eroon, mutta ei voi mitään. Spurgeon on kuitenkin joukkueessa pelannut ihan alusta asti. Rupeaa olemaan jo Northern Lights-legenda. Ei se halua... Kato, se on vanha äijä jo. Ei se halua... Ei halua sopeutua. Paha on tilanne. Vielä oli 2 pelaajaa, joille mä haluaisin jutella. Kapanen, ehdottomasti nyt. Kapanen, siihen 4-kenttään nyt pitää tottua paremmin. Ei ole lähtenyt. Oot sä tehnyt yhtään maalia vielä? Ei jumalauta. No. Vielä viimeinen yritys sit Nymanilla. Ainakin se Fehervari voi vähän parantaa kemioita. Sopimusjärjestelmän Nyman, please. Hyvä Nyman, loistavaa. No niin, 4-kenttää pitää sopia nyt. Jes. Okei, mutta 1 peli vielä Rimpisen kanssa. Kyllä me nyt varmaan 1 tai 2 enemmän oltaisiin Bobin kanssa voitettu, mutta täytyy sanoa, että ei ole kyllä pelaajatkaan suoriutunut tarvittavalla tasolla. 4-kenttää ei tullut yhtään plussaa, surullista. Mitäs toi 2? No, Fehervarille keskusteleminen sai +1 kakkospariin. Se on ainakin ihan ok. Mutta tänä sunnuntain tulee video YouTubeen, missä mä laitan 20 Patrick Lainetta samaan joukkueeseen. Kyllä, kuulitte oikein. Oli ihan uskomaton video. No niin. Viimeinen peli Rimpisen kanssa Winnipeg Jetsia vastaan. Paha on haaste, mutta tää on... Mä sanoisin jo melkein, että on pakkovoitto. Ensimmäinen erä. 1-0. Loistavaa. Oliver Kapanen, hei. Vähän juteltiin, vähän tultiin läiskiä sinne. Kyllä te tiedätte minne ja... Heti parantuu peli. Rimpinen 17 laukausta, 0 sisään. Toinen erä. Ja vieläkin 1. Hei, oisko Rimpisen 0 peli? Mennään katto. Jossain pelissä olisi kiva nähdä tuo Rimpinen tuolla maaliskin, että miltä se näyttää. 30 vetoa Winnipegillä. Oikeesti. Petteri Rimpinen 0. Unbelievable. 10 minuuttia kellos YV Northern Lightsilla. 6 minuuttia kellos. Mennäänkö katsoa peli? Hei. Pitää nyt Rimpistä käydä moikkaa. Tää on kuitenkin ensimmäinen ja viimeinen kerta, kun se pelaa tässä franchisessa. Se on pelaamassa 0 peliä. Uransa ensimmäistä 0 peliä. NHL:ssä. Sen jälkeen se lentää takas AHL. Tää on kans tärkeä käydä vähän skauttaamassa ne playoffeja. Ja ennen loppukautta tänne kentälle. Että mitä siellä tapahtuu? Onko siellä jotain pelaajia, jotka löysäilee? No niin, Rimpinen. 0 peli. Nyt on mun oma kuvakulma. Kyllä me lähetyskuvakulmasta halutaan katsoa näitä pelejä. Lähetys. Loistavaa.
Noniin, tiivis paketti. Pakko kestä. Hiis. Niiden raitte. Alueelle. Hyvä haku laineelle. Ihan upon. 30 sekkaa. Tiukkaan puolustus. Ja pleksi paskaksi. Huhhuh. Mä katsoin, jos mä saan tän chatin tähän järkevästi. Te voitte samalla katsoa peliä. Mä voin nyt katsoa ton chattigrafiikan. Mä ajattelin, että toi chatti jatkos, kun se ei tosiaan näy. Jos mä leikkaan ton striimiolun pois, niin se ei näy tuolla jälkikäteisessä tubessa. Niin mä ajattelin, että se olisi kyllä hyvä, että jälkikäteenkin jos katsoo, niin jengi näkee vähän mitä tää chatissa sanotaan. Hyvä pyöritys, 20 sekkaa jälleen, hyvät näyttää. Jes, pidetään ton chatti tossa. Voitte sit kertoa mitä mieltä ootte tosta. Onks toi hyvä vai ei? Näin. Hischer. 20 sekuntia. Kamo äijä. Pelatkaa Rimpiselle nyt. Se ansaitsee sen nolla. Junno on laitettu pahaan paikkaan keskellä kautta. Tolpassa. Hischer. Toi on kyllä tommonen isäntä pakkipari toi Pelek ja Persikka. Pelek. Hischer. Loistavaa. Nollapeli Petteri Rimpiselle. Me ei nähty sitä siellä, mutta... Mut joo, kertokaa tosiaan chatissa tai voitte kertoa videon jälkeen sitten, ehkä tää nyt on enemmän ihmisille, jotka katsoo jälkikäteen tätä, että kun te katsotte tätä lähetystä ylipäätään, niin kato, jengi juhlii Rimpistä. Tää on joku ura ensimmäinen nollapeli juttu. Mitä? Limbohe! niin sanokaa häiritseekö toi chatti vai haluatteko te sen mieluummin pois? Vai onko just hyvä? Alright, nyt saadaan Bobrovski maaliin. 6 peliä Rimpisen kanssa, me voitettiin 2. Eli tilanne voisi olla huonompikin, mutta me ei ole kyllä yhtä hyvässä tilanteessa kuin ennen näitä pelejä. Just hyvä. Noniin, loistava. Peliä kautta on jäljellä. Pelattiin 6 peliä. 14 peliä pitäisi olla jäljellä tällä hetkellä, jos mä oon ihan oikein laskenut. Käydään kattoo ensin joukkueen tilastot. Tää on se tärkein. Metropolitan divisioona. Me ollaan ulkona playoff-paikasta, mutta me ollaan pisteen Columbuksesta. Mitään ei ole vielä menetetty. Mitäs Itanen, missä se viimeinen villikorttipaikka menee? Se on se Toronto. Toronto on tasapisteissä meidän kanssa. Tasapisteissä. Eli ainakin hyvä juttu on se, että me ei tarvitse mitään ylimääräistä nyt. Me voitetaan noin 60% loppupeleistä, niin se kyllä pitäisi riittää siihen jatkopaikkaan. Täällä on tosi tiukkaa idässä. Devils 6. paikan 83 pistettä ja täällä Boston tulee 10 paikan 78. Että nämä voi ihan parissa pelissä, kaikki voi muuttua. Sitten joukkueen pistepörssi, Hischer Marner siis Hischer oli aivan loistava haku kesällä. Me saatiin ihan tykkidiili sinne. Granlund vaan 9 pönttöä, mutta hyvin pisteitä. Laine Lundell -2. Lundellille kyllä missään vaiheessa lähtenyt tässä franchisessa. McKennakin nuori äijä, vähän on ollut vaikea kausi, mutta se kehittyy koko aika. Pitää luottaa siihen prosessiin. Pelek on -19, mutta se tuli kesken kauden, ei keskitytä siihen. Hei, Kapanen Nyman neloskentässä +2. Et nyt on se neloskenttä sit parantunut kuitenkin loppujen lopuksi. Katsotaan se Rimpinen noin 6 peliä, miten se pelasi. Yli 90%, joo, ei ole samalla tasolla, mitä Bobby ja Annunen oli, mutta loppujen lopuksi niin mun mielestä Rimpinen odotuksiin nähden, niin pelasi hyvin. Pelasi tarvittavan hyvin. Ei missään nimessä ollut nyt Rimpiset kiinnittää homma. Tosta noin maalivahdit. Ja Rimpinen voi jatkaa NHL-joukkojen mukana itsestään kauden. Se sai hyvää kemiaa tuolla pukuhuoneessa kuitenkin. Heitetään Bobby tonne uuniin ja Sitten pitää ruveta voittamaan. Jokainen ottelu on tärkeä. 14 peli on kautta jäljellä. Seuraavaksi on Rangersia vastaan. Simuloidaan niin kuin muutama peli kerrallaan. Mennään Rangers ja Calgary suoraan. Come on. Tarvitaan ne voitot. Rangers vastasi tärkeä. Se olisi ollut idän päänahka vielä. Mutta rankkari häviö. Me saatiin piste Calgary ja 6-1 turpaa.
Kyllä meidän pakko mennä hitaaseen simulaatioon, koska jokainen piste on niin tärkeä. Muista se MV-asetus. Joo, totta. Hyvä pointti, hyvä pointti. 2 häviöä peräkkäin. Voi voi. Tällä hetkellä jengi vaan uuden neloskentän ja Pelekin tulon muuta, niin vaan häviää enemmän. Mut mä en nyt vielä ylireagoi. Fillin peli. Tää tulee nyt määrittää tän kauden. Okei? Okay? Jos me voitetaan tää peli, niin sit mä en muuta mitään. Mut jos me hävitään, niin mä tuun tekemään muutoksia tonne kokoonpano. Koska sit pitäisi herätellä jengiä. Philadelphia Flyers vastassa. Täällä putoaa kaikki valotkin setupissa. Liveiden hienoksia. Ja sieltä Hischer heti, saman tien. Tärkeä. Mä oon mennyt koppiin antaa puheen ja sieltä äijät suorittaa heti. Come on. Big boys need to be big boys. Ensimmäinen erä. 2-0. Loistava. Hischer 2. Vitsi sä olet isäntä. Come on, Hischer. Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Toinen erä. 3-1. Hyvä. Nyt vaan kestetään tää 3. erä. Simuloidaan suorilta. 5-2. Loistavaa. Tätä me just tarvitaan. Noniin. Come on. Tarvitaan joku voittoputki tähän. Joku 3-4 peli voittoputki, niin mulla olisi jo paljon parempi mieli. Washington Capitals, ne on voittanut 29 peliä vaan tällä kaudella. Meillä on Annunen pöntös kakkosveskari, mutta tää vaan pitää hoitaa nyt. No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Ensimmäinen erä. 1-1. Kyllä tää tulee mennä tiukaksi. Toinen erä. 4-2. Mennään hitaasti 3. erä. Nyman heti. Hyvä. Neloskenttä on ollut kyllä hyvä. Mutta yhtäkkiä kun me saatiin 4 kuntoon, niin muut kentät ei ole suorittanut. 13 minuuttia kellossa. Ja Dubois. Omissa soi. Miten täällä omissa soi näin paljon Farabia? Vielä toivoilla. Kamo, me tarvitaan se tasoitus. Me mennään kyllä pelin loppuun katsoa. Tää on niin tärkeä peli. 4 minuuttia, 3 minuuttia, 2 minuuttia, 1,5 minuuttia kellossa. Me mennään katsoa. Vähintään jatkoaika tästä nyt. Jokainen yksikin piste menetys voi meinaa sitä, että me ei pelata pudotuspeleissä. Noniin, come on äijä. Tää on meidän peli. Miksi Annunen maalis? Bobi tarvii vähän huilia väliä. Eller. Ja Annunen pelannut hyvän kauden. 4 maalia ollaan tehty tähän peliin. Vähän sama nyt kuin viime kaudella. Omissa soi liikaa. Mä tiedän, että me tasoitetaan tää peli. Feherväri. Kakko. Meneekö? Thompson vähän meinaa imuroida. Kiinni vaan. Nyt tarvitaan paine, hei. Laita tiivis. Eller. Nyqvist. Ei saa Annunen noin mennä. Minuutti olisi kellossa. Huono menetys. Kakko. Pitää päästä kulmasta nyt pois. Ei, liikaa aikailua nyt. Fehervari nostaa suoraan Ellerille. Nyqvist. Sandin. Ihan väärässä päässä ollaan. Nyt mä vaihan ite nyt ykköskentä. Tarvitaan ykköskenttä Aski. Lundelle. Mitä sä heität Jos me heitetään rumpuun, niin sit pitää olla paine. Täyspainäjät sinne. Siellä niitä. Jatketaan. McKenna. Alueelle. Nuori McKenna. En tiedä, onko valmis näihin hetkiin. Hyvä niitti McKenna. 25 sekuntia. Nyt tarvitaan kiekko toiseen päähän ja veskari pois. Marner. Hischer. Veska pois. 20 sekuntia. Kamo. Hischer. Ollut joukkueen sankari Marner. Vetää alas. Oliks toi nyt ihan niinku... Ja Mikke Granlund, siellä se on! Näittäkö minkä maalin kaveri iskee? Tuli ihan puskista, come on! Pudotuspelitaistelu elää. 10. maali tällä hetkellä Mikke Granlundille. Ei paljon häkki heilunut, mutta joukkueen kapteeni herää silloin, kun tarvitaan ratkaisijaa. Come on, Mikke. Mitch Marner nyt jäätävä rystypassi ja Mikael Granlund siellä lepää. Let's go. Hyvä, Mikke. Jos just liityitte striimiin, niin Helsinki Northern Lightsin 3. kaus menossa. Kautta noin vähän yli 10... Ei! Vähän yli 10 pelin jäljellä. Me ollaan parilla pisteellä pudotuspelejä ulkopuolella. Me tarvitaan joka piste. Että me päästään playoffeihin. Fischer.
3-3 jatkoaika. Tää on kyllä aina jännittävä. Ovechkin kiinni nyt siihen. Fish, nice. Marner alueelle. Marner haastaa. Oli ylimielinen neppailu, mut Hischer ei kyllä mene noilla vedoilla. Fish. Tai Persikka. Fishi. Mä luovutan. Ovechkin, hei mitä te... Missä on puolustajat? Hieno seivi Annunen. Chatti epäilee, miksi sä oot maalissa. Ton takia sä oot pöntössä. Ottaa isoja koppeja. Fish, mä uskalla sanoa sen nimeä enää, mut sieltä tulee Persikko! Ei tee. Ovechkin. Laitaa vaan. Roy. Kiinni. Ei voi päästä vetä. Hienoa. Hyvä puolustus. Marner, tää pitää voittaa. Uutta miestä sisään. Tom Wilson. Hyvä Fish. Vitsi sä olet isäntä. Se lausutaan Pesci. Pesci. Onko Pesci oikein? Antto Lundell! Antto Lundell! Kyllä! Uskotteko kotona? Aivan uskomaton voitto. Viimeisellä minuutilla 10 sekuntia ennen loppuun Granlund tasoittaa ja Lundell jatkoajalla. Suomalaiset ottaa homma haltuun ja me ollaan back in business. Me ollaan back in business. Näin se vaan käy. Loistavaa. 2 ottelun voittoputki. Nyt Seattles tästä voitto. Niilläkin on vaan 30 voittoa tällä kaudella. Meillä on aika huonoja vastustajia vastassa, mutta nämä vaan pitää hoitaa. Bobby on takas pöntössä. Mennään hitaaseen simulaatioon, koska joka piste on tärkeä. Ensimmäinen erä. Hienoa. Nico Hischer alivoimamaali. Siis Hischer tekee aivan järkyttävän isoja maaleja. Kattokaa nyt tätä Hischeria. Siis elukka. Toinen erä. 1-2. Schwartz ja Tolvanen. 3 erä hitaasti. Me ollaan taas tässä tilanteessa. Seattlella on 20 laukausta enemmän kuin meillä. Miten tää edes voi olla mahdollista? 11 minuuttia kellossa. Oliver Kapanen, 4. kannatti uusi. Let's go. Meneekö jatkoajalle? 5-3 YV. 5-4 YV. Ei, kyllä. Mennään tällä kertaa ihan normaalisti. Jos menee rankkareille, mä menen kattoo. Come on, kuka tän ratkaisee? Ja Nico Hischer. Hischer on aivan uskomaton äijä. Big boys need to be big boys. Ja Hischerhan on big boy. Jumalation. 3 ottelun voittoputki. Loistavaa. Siis me vaihdettiin, miettikää, ilman että me oltais vaihtu Rossi McKennaan, niin meillä olisi ikinä Nico Hischeria meidän joukkueessa. Siis Nico Hischer on astunut aivan täysin niihin Rossin saappaisiin. Pelaako jopa parempaa kautta? Ihan oikeasti. 92 pistet, plus 25, aivan ylivoimainen joukkueen plus-miinus johtajana. Itse asiassa Peschellä on 25 pistettä. Loistavaa. Okei, katsotaan sarjataulukko tähän kohtaan, miltä se näyttää. Ja jes, me ollaan sillä wildcard-paikalla. Just näin, tää 3 ottelun voittoputki on tehnyt tulosta. Nyt me ollaan väärässä divisioonassa. Itäinen konferenssi. Me ollaan 7. tällä hetkellä idässä. Jes, ja Boston, Columbus, ne vajoaa. Nyt vaan pitää tää voittoputki päällä. Kato, miten Rossilla menee. Joo, mä katon Rossin kauden jälkeen. Okei, nyt me voitettiin muutaman peli putkeen, niin voidaan varmaan niinku pikkasen chillimmin nyt mennä tätä loppukautta ehkä. Toronto-peli on iso, ne taisteli samoista sijoista meidän kanssa. Columbus oli kans pari pistettä perässä. Okei, simuloidaan Tampa, Montreal Islanders. Otetaan iso simu tähän. Toivotaan, että me pystytään voittaa. Kunhan me voitaan puolet näistä, niin se on ok. Tampa vastassa ja rankkarivoitto. Montreal vastassa, voitto. Islanders vastassa, tää on jo hyvä, mutta nyt 1 tähän, niin playoff-paikka rupeaa olemaan melkein varma, ellei täyssulamista tapahdu. Ja sieltä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 pelin voittoputki just siihen tärkeäseen paikkaan. Ja Toronto Maple Leafs on vastassa seuraavaksi. Jos me voitetaan Toronto, me voidaan kyllä suoraan mennä loppusarjan tai kausi loppuun. Sitten ei olisi kyllä enää mitään hätää. Aivan loistavaa. Ensimmäinen erä. No, Matthew Stanev, Mitch Marner laittaa vanhaan jenginsä vastaan kiekouuniin. Toinen erä. 3-1. 3. erä. No joo, kyllä tästä jännää tulee vielä. Mutta meillä oli 7 ottelun voittoputki, niin vaikka Torontolle tuli häviö, niin ei ole mikään katastrofaalinen tilanne. Anaheim vasta seuraavana. Anaheim pitäisi kyllä voittaa. Simuloidaan seuraavaa ottelua.
Mitäs Areena korjaa, huutaa remppa? Joo, mä käyn kohta kattoo. Nyt katsotaan nyt, tiedätkö hallihenkilökunta on nyt niin kiireisiä tällä hetkellä, kun me taistellaan tästä pudotuspelipaikasta, että siellä voi vähän vessat vuotaa ja vähän listat repsottaa, mutta ne korjataan sitten pudotuspeleihin. Nyt on Anaheim vastassa, mennään vaan päivällä eteenpäin tää peli, katsotaan tuleeko voitto, ja sitten on Columbusta vastaan iso matsi. Häviö ankoille, siis just kun näytti hyvältä, niin nyt tää jengi taas hävisi sit 2 peliä putki. Itäinen konferenssi, mikä on tilanne? Me ollaan 6. Boston ja Toronto on niillä villikorttipaikoilla. Ja ketä sieltä tulee? Sieltä tulee se Columbus. Sieltä tulee se Columbus. Mutta me ollaan tällä hetkellä Columbusta 2 pistettä edellä ja niillä on peli vähemmän. Niillä olisi 2 pistettä vähemmän, jos ne voittaa tämän pelin meitä vastaan kuin meillä. Ja Devilskin tulee sieltä 90 pisteellä. Mikään ei ole ohi. Mutta jos me voitetaan Columbus, niin sitten on kyllä hyvä tilanne. 2 peliä kautta jäljellä. Me tarvitaan 1 voitto. 1 voitto varmistaa meille pudotuspelipaikan. Come on. Rahantuloa ei voi estää! Striimin otsikossa virhe, tämä ratkaisee meidän kauden, käypikö Torontot, Badgam sorry piti se heittää Toronto-vitsi tähänkin striimiin naurahtava hymiö. Kiitos 500 eurosta. Columbusta vastaan. Ensimmäinen erä. Come on äijät. 1 voitto. Jokainen pistekin on tärkeä. Ensimmäinen erä. Ei voi olla totta. Ei siis voi olla totta. Jos me hävitään joku 5 pelikauden loppuun ja pudotaan playoffeissa sen takia, niin mä en tiedä kestääkö mä sen. Toinen erä. 2-3. Come on äijät. Nyt oikeesti se voitto kotiin. Punaiset shortsit tulee näyttäytyä ja Patrick Laine. Let's go. Let's go. Noni. 1 ja Niederreiter. Vitsi ne jengi taistelee. Ne ei luovuta. Tässä on sisu tässä jengissä stiillä. Miksi meillä on Annunen maalissa? Coachi. Bobby häkkii nyt ja vähän äkkiä. 5 minuuttia. Kamo, jatkoaikakin on tärkeä. 2, 1. Ja Mitch Marner 2 minuuttia ennen loppua. On se 13 sekuntia ennen loppua. Sean Monahan. Ei jumalauta. On se pakko mennä kattoo. Jos me voitetaan tää peli, niin me ollaan playoffeissa. Eikö se nyt näin oo? Mä oon aika varma, että se on näin. Niin tää voi ratkea nyt tää. Nyt mä olin ite pelaamassa. Ehkä me ei sitä tehdä kuitenkaan. Sitten tää homma olisi aika helppo. Noni. Come on boys. No ja valot. Ei vitsi, mä laitan valoa eri paikkaan. Mä nostan tätä nykyään 3 kertaa aina per stream. Yes, come on äijät. Ollaanpa me jotenkin matalalla. Ehlers. Laitetaan vähän hypemusaa tällä kertaa. Ja valoputo. No fucking goals against anymore. Defend, defend, defend. If you struggle offensively, defend. Bring something on the table. Joo. Siis ei me voida pudota playoffeista oikeesti. Piste oli tärkeä, mut sinä Valo pysyt siinä nyt. Perkele. Vittu sä kertaakaan putot sieltä. Anteeksi. Noniin. Viimeinen peli oli Chicago Blackhawksia vastaan. Joo. Siellä on tuttu coachi, siellä on tuttu pedardi. Ne on voittanut 49 peliä tällä kaudella. Mitä kautta ne pelaa? Miksi me ei pelas Justus Annunen maalissa kauden tärkeimmässä matsissa? Jumalauta. No nyt on ainakin Bobby maalissa. Viimeisen pelin, mikä on tilanne? X varmistanut pudotuspelipaikan. Kiitos. Kiitos, mua vähän ressas. Columbus vielä taistelee siitä. Miten tää menikin näin jännäksi? Me ollaan 6. tällä hetkellä idässä. Joo, Toronto on sulannut aivan täysin loppukaudesta. Ne voitti meidät, mutta sen jälkeen on tullut ällää. Devilskin sulaa. Loistavaa. Terve! Terve! Mennään päivällä eteenpäin. Päästiin pudotuspeleihin. 50 minuuttia mennyt jo live. Onpa mennyt jotenkin pitkä. Aika mennyt todella nopeasti.
Eteenpäin vaan. Okei, nyt mä lupasin, mä katon eka play New York Rangers vastas. 50 voiton New York Rangers. Herran jestas. Kyllä me mennään tää sarja vielä tässä livessä. On se pakko. Ekalta kierrokselta ensimmäistä kertaa tämän joukkueen historiassa jatkoon. Nyt se tapahtuu. Nyt se tapahtuu. Rahantuloa ei voi estää! Nippusiteellä kattoon kiinni tai pikaliimalla seinään niin pysyy lamppu kiinni. Just näin, juuri näin. Kiitos hävisi juuri 5 eurosta. Hei, äijä on hyvin kärryillä. Okei, hallikuntoon, sit mennään pelaamaan. Päivitään ja ylläpidä. Toivottavasti meillä on budjetti. Omistaja, hei, täällä on kaikki huutaa. Varat ei riitä, ei katsomos. Siis meillä on myymälästä avaimenperät loppu, meillä on pelipaidat loppu. Siis me myydään hodareita ilman nakkeja. Parkkipaikat on semmosia. Parkkipaikka pitää jakaa, viedä se uimahallin kanssa. Tää on aivan käsittämätöntä. Alakatsomo, varat ei riitä. Ei oo mitään, ei, missä meidän varat on? Aivan käsittämätöntä. Ei ihme, että kotietu ei oikein oo kuin tämmöstä. No niin. Joo. No, mutta ei se mitään. Suomalaiset on vähän tottuneet, puitteet ei ole aina ihan kodeksessa. Mennään katsomaan kauden tilastot nyt. Nico Hischier, 100 pistettä. Aivan loistava kausi. Ykköskenttä ei ollut niin hyvä kuin viime kaudella oli. Niin. Ehkä se johtuu siitä, että McKenna ei ole vaan vielä valmis siihen ykköseen, mutta kyllä se tulee sieltä ajan kanssa. Hischier 100 pistettä, Marner 94, ja sen jälkeen putoaa aika paljon. Siis vaan 3 pelaajia yli 60 pistettä. Ei saada tarpeeksi tällä hetkellä syvyydeltä tehoja. Ei vaan mitenkään. Sitten plus-miinuksesta mennään kattoo. Hischier aivan ylivoimainen plus-miinusjohtaja, ja sitten miinustilastoja. Pelek on -18, mutta edelleen se tuli puolesvälis kautta tänne. Kemmel 11, Laine -8, Jokiharju, Lundell. Mä pidän nämä kentät ainakin ekoihin playoff-peleihin, mutta jos tässä on selkeästi nyt kyllä parannettavaakin, jos sitä tarvii. Bobilt hyvä kausi. Mä en tiedä, Annun ei pelaa enää peliikään tällä kaudella. Jos laitetaan kakkosveskari maaliin, niin laitetaanko Rimpinen maaliin? Sitten katsotaan koko NHL, ja mua kyllä kiinnostaa se Marco Rossikin. Miten se Marco Rossi on pelannut. Eli koko NHL, kaikki kenttäpelaajat, kuka johtaa pistepörssiin? McDavid 128 pistettä, Barkov 127. Barkov tekee kyllä epärealistisen paljon tehoja tässä näin. Loukkaantumista pudotuspeleihin, joo, mä laitan ne. Matthews 119, paljon. Kovia tehoja. Ei ne ole ainakaan tässä vielä Rossia, joka on hyvä merkki. Nico Hischierkin oli täällä ennen. Rossi taisi mennä, sehän meni Montrealiin, mutta pelaako se Montrealissa vielä? Onko se saanut sopimusta aikaa? Marco Rossi, no totta kai ne on 87 pistettä. Hyvän kauden on pelannut, se on löytänyt sieltä Suzukin ja Kaufieldin vierestä ilmeisesti tonttinsa. Kyllä Rossi tällä hetkellä kelpaisi tähän jengiin, mutta muistakaa, meillä ei olisi Hischieria ilman sitä. Sitten mennään katsoa Rangersin kokoonpano. Ja mennään kanssa katsoa pudotuspelipuu. Katsotaan ensin pudotuspelipuu, niin katsotaan sitten toi Rangersin kokoonpano. Täällä on Carolina vastaan Toronto, me vastaan Rangers, Detroit vastaan Tampa. Ja tästä näette loput. Katsotaan jotain yllätyksiä täältä. Chicago, Nashville, Anaheim playoffeissa, Columbus. Mielenkiintoista. Ja tokalla rundilla meillä voi olla Torontoa vastaan. Herran jestas, olisi jännittävää. Ja sitten kentälliset. Miltä se Rangersin kokoonpano näyttää? 50 voittoa runkosarjassa. 50 voiton raja on semmoinen aika maaginen. Että se mun mielestä yleensä kertoo niin kuin loistavan joukkueen ja semmoisen normijoukkueen eron. Mutta mekin voitettiin yli 50 peliä viime kaudella ja hävittiin ekalla kierroksella. Tiedetään kyllä, että sillä ei ole mitään merkitystä sitten oikeasti. Joo, mikä ykkönen. Siba, Miller ja Panarin. No, Siba pelaa onneksi väärällä paikalla. Se on sentteri pelaa oikealla. Kakkoskenttäkin Trocheck, Lafreniere, Peralt. On aivan käsittämätön hyökkäys. Onhan tää hyökkäys niinku ihan eri levelillä verrattuna meihin. Mutta puolustuksessa, miksi täällä on Urho Vaakanainen ykkösparissa? Aivan erikoista. Mutta sitten täällä on niinku Foxy, Carsoni, Burnsia viimeisillä jaloilla vielä. Tosi epätasainen jengi.
Niillä on 4 oikeat pakkia puolustuksessa. Täällä ei varmasti ole hyviä kemioita. Ja Vaakanainen ykkösparissa. Siis, ja Chesterkin maalissa. Siis aivan niinku staroja osa jengistä. Hyökkäys oli ihan loistava, mutta sit niinku tosi outo juttu. 4 oikeat pakkia. Tässä vertaus niinku meidän jengiin. Ikävä tunnelma tulee kyllä hyökkäyksen vertailussa, mutta ei me nyt niin paljon olla perässä. Puolustuksessa niillä on ne starat, mutta mä sanoin, että meillä on kyllä niin paremmin balanssista homma, ja Bobby nyt ei pärjää kyllä Shesterkinille, mutta ei näitä jengejä ole ennenkään paperilla. Näitä pelejä on ennenkään paperilla voitettu, ja tuli kyllä vähän ikävä tunnelma nyt. Toi näytti aika kovat nimittäin toi. Näytti tosi kovalta. Rangers. Mutta ei se auta. Ensimmäinen peli New Yorkissa. Come on äijät. Varastetaan se kotietu saman tien. Ai loukkaantumiset, sori. No niin, mä laitan seuraava ja valo putoo taas. Ensimmäinen erä. Bedard ja Panarin. Joo, sori, mä laitan loukit päälle. Eka peli nyt on ilman. Eikö sori, Bedard. Eihän se, mikä wannabe Bedard siellä? Toinen erä. 3-3, come on nyt. Ekas pelissä voitto Niederreiter, loistavaa. Tarvitaan nyt tää. Me tarvitaan tää. Sibanichev. 4-4. Tiukka eka peli. Siis Jokiharju. Tää on sama kuin viime vuonna playoffeissa. Muistatteko? Me tehdään ihan sikana maaleja, mutta omissa soi. 2 maalin johto 10 jäljellä. Tätä ei vaan voi sulaa enää. 7-4 Niederreiter. Loistavaa. Kamo äijät. Iso. 8-4. Vitsi mikä statementti. Me tullaan New Yorkiin vierasjoukkueena ja laitetaan luukurkkuun saman tien. Noniin. Eli asetuksista loukkaantumista päälle. Muuten jätkät, mä oon huomannut, että viime kausina niin näitä loukkaantumisia ei niinku tuu ikinä, kun mä laitan ne päälle. Niin mä mietin, että pitääks mun niinku... Että onks tässä pelissä joku bugi? Mä oon ihan ite miettinyt tätä, että mun pitää niinku lähteä tästä saveista tulla takaisin, että ne tulee voimaan. Voitais itse asiassa tehdä ne ihan varmuuden vuoksi, koska tosiaan mä en muista pitkään aikaa, että yhtään loukkaantumista olisi tullut, vaikka mä olisin laittanut noin päälle. Niin kokeillaan nyt ainakin, ei se tarkkaan haittaa, että mennään franchiset pois ja sitten tullaan takaisin. Kato, kun me ollaan nyt yhtäkkiä trade deadlineilla, ei tallentanutkaan. Jes, toinen peli New Yorkissa. Ja nyt mä vielä tuplatsekkaan ne loukit, että ne nyt oikeasti on siellä päällä. Jes, on. Noniin, jos me saatais toinenkin ottelu tästä vieraskentällä 2-0, niin se olisi kyllä melkein sarja ohi jo. Ei ihan, mutta melkein. Ensimmäinen erä. Sama startti kuin äskenkin. Rangers tulee kovaa tähän ensimmäiseen erään. 20 laukaus. Ne on 60 laukauksen tahdissa. Liikaa edelleen menee kiekkoja omiin. Toinen erä. 3-0. Tää on kyllä ihan yhtä päätä tää peli. 18 minuuttia. Noniin, Lundell YV-maali. Voiks Rangers sulaa tän vielä? Kavennus tähän, ehkä. Kamo. YV Rangersille. Ei kyllä taida riittää. Okei, mutta me tehtiin vieraskaukalossa se, minkä vierasjengin kuuluu. Eli 2 ekaan peliin me varastettiin se toinen, joka meinaa sitä, että kotietu on meillä. Nyt vaan pitää meidän räkäseestä kotikentästä huolta, niin sit näyttää hyvältä. Okei? Ensimmäinen erä. Game 3. Toi iso peli laitetaan vähän draamaa. Ensimmäinen erä. 0-0. Nyt se puolustus toimii. Loistava. Toinen erä. 4-3. Miten yhtäkkiä siis 0... Mikael Granlund 2-1. Ja Rangers tekee 4 maalia. Miten 0-0 ekaran jälkeen voi tulla tommonen toinen erä? Äijät tasoitus nyt tähän. YV, tehkää nyt kyllä, Feherväri. Taas se on puolustuksesta kiinni. Mulla tuntuu, että mä katson Deja Vuuta viime kaudesta. 8 minuuttia. 7. Rangers ylivoimalla. Älä jaksa. 5 minuuttia kellossa. 4. Ylivoima, tehkää nyt helvet. Ei. Minuutti jäljellä. 30 sekuntia. Ja jatkoaika. Totta kai se on jatkoaika. Mitä te luulette? Näin nämä hommat menee. Joo. Kolmas peli, jatkoaika. Ensimmäinen kotipeli tähän pudotuspeli kevääseen. Nyt pitää hoitaa nää.
Viime vuonna Ottava oli vahvempi kuin me näissä tiukoissa peleissä, jatkoaikapeleissä. Mut ei tänään. Ei tänään. Come on äijät. Hischer, McKenna, Marner. Hoitakaa tää homma. Nuori McKenna vois vaikka näyttää faneille. Pele. Ei. Vaakanainen. Alueelle. Miten Vaakanainen on ykkösparissa? No, mut se on vaan meidän hyvä. Laitaa. Ei, mitä siellä Pelek tapahtuu? Ei! Hieno Bobby. Iso koppi. Pitää se Veskankin jotain torjua playoff-sarjassa. Rangersilla on kyllä 45 vetoa. Ehkä pitäisi vaan kiittää Bobby. Panarin. Mitä? Tää on ihan yhtä päätä. Zibanejad. Omista pois nyt, herran jumala. Panarin. Älä jaksa. Hischer. Pelek. McKenna. Nuori McKenna. Näytä vähän kynää. Laittaa Marnerille. Hieno peli. Mut siellä on Shesterkin. Mun mielestä NRin paras maalivahti maalissa, niin ei uppoa noin. Kakkoskenttä. Lundell, Niederreiter ja Patrick Laine. Teki ison maalin Washingtonia vastaan aikaisemmin tällä kaudella, joka saattoi itse asiassa pelastaa meidän pudotuspelipaikan. Vaakanainen. Rangers jatkaa vieläkin samalla ja Vaakanaiset jäätävä hassi. Mikael Granlund. Fehervari ampuu. Ei mene. Vaakanainen. Trocheck. Foxille. Foxi nostaa hyökkäysalueelle. Keskusta vaan tiivis. Foxi tulle. Hieno. Hyvä Spurgeon. Just näin. Omista vaan pois. Mikael Granlund. Niederreiter. Keskelle. Laitaan. Niederreiter oli hyvää movia, mutta ei riittänyt. Fox. Lafreniere. Peralt. Laidasta sisään. Laittaa Trocheckille. Keskusta tiivis. Hieno Fehervari. Todella nätti. Mikael Granlund. Nostaa alueelle. Keskellä olisi auki. Granlund keskellä olisi. Okei, no sä kuuntelit mua, mutta vähän liian myöhäistä. 18 minuuttia. Peralt sisään. Peralt ampuu. Mä en tiedä mitä se Bobby huitoo. Onneksi se mennyt maaliin päin. Minuutti 50 pelattu jatkoaika. Granlund. Eihän toi nyt mene ikinä sisään. Ja Shesterkin pitää. Oh. Sori. Hyökkäyspaalautus. Mikä kenttä meillä on täällä? Lundell, Farabi ja Kaapo Kakko. Kakot varsinkin mä ootan enemmän tässä sarjassa. Kaudette. Kreider. Kakko vielä vanhaa joukkuetta vastaan. Hieno Mikkola, hieno katko. Lundell. Hyökkäysalueelle. Keskellä olisi. Me ei oikein nyt päästä A-luokan tonteille. Brent Burns painettavaa sinne. Niillä on huonot pakin. Niitä pakkeihin pitää iskeä. Varsinkin kun tietyillä pelaajilla on kiekko. Frana, iso koppi. Nyt ottaa Bobby ihan jäätävä iso CV. Kreider. Rangers näyttää kyllä vakuuttavalta. Kaudette. Clifton. Voiks meillä riittää tähän Rangers-joukkueeseen Bobby torjuu? Ykköskenttä Aski. Tiivis paketti. Miller, Zibanejad, Panarin. Rangersilta tulee ykköskenttä Aski, mutta niin on meilläkin. Panarin, Peach. Panarin. Ei vitsi, Rangers saa täyspaineen. Miksi mä oon muuten ottanut aika lisää? Nyt oli tyhmä move iteltä. Hischer. Pois vaan alueelta. Pitää tappaa tää paine nyt. Pelek. Meidän tärkeä hankinta trade deadlineilla menettää. Ihan käsittämättömiä keskusta syöttöjä jotenkin. Ihan oppikirjavirheitä tapahtuu tällä hetkellä. Pitäisi vaan mennä syvään, pelaa easy. Eikä laittaa keskelle suoraan Rangersille ja ne pääsee vastareihin. Miller, Clifton, Zibanejad, aivan jäätävä syöttökuvio ja Bobby seisoo päällään tällä hetkellä. Aivan käsittämätöntä. Mikä kenttä laitetaan? Laitetaan kolmoskenttä. Anteeksi, neloskenttä. Kapanen, Kemmelä, Nyman. Tää onko se ratkaisee? Tää kenttä kyllä on ollut ihan hyvä. Mutta siellä on kaveri ykkönen vastas. Panarin kävelee. Kapanen, Nyman. Pois vaan alueelta. Nyman pois alueelta se kiekko. Ei voi jäädä hautoa sinne. Zibanejad. Tää oli virhe laittaa nelonen kaveri ykköstä vastaan. Cliftoni. Tolpassa. Herran jestas pois se alueelta. Kemmel nosta. Syötä. Kapanen. Shesterkin nollaa. Siinä olisi ollut Oliver Kapasen sankarihetki. Neloskenttä jatka. Kapanen, Nyman, Kemmel. Ne saa paineen tänne pääty. Vieläkin jatkaa ykköskenttä Rangersilla. Kuinka pitkään toi voi pelata? Hieno paine Kapaselta tai Kemmeliltä. Laittaa peliin vielä. Oho. Painettavaa. Miller. Panarin. Hyökkäysalue. Keskustati Kemmel. Nyt pelaa loistava vaihto nelonen. Mä tykkään tästä. Jes. Miltä ne ketjut näyttää? Ai ei, tuli riisto.
Trocheck. Ei! Lafreniere kiinni. Kapanen. Nyt tarvitaan vaihto, hei. Tiivis vaan. Kolmas kenttä Aski. Ykköspari. Nopea vaihto tähän. Ei, kerkeeks ne vaihto? Ei teikö mä virhe? Trocheck. Lafreniere. Miksi mä vaihoin tohon paikkaan? Ihan käsittämätöntä. Okei, noni. Mä otan aikalisän nyt. Aikalisä tähän paikkaan. Pakko ottaa. Tosta noin. Aikalisä. Ja ykköskenttä ehdottomasti. Ykköskenttä. Timeout. Pitää olla varovainen vaihtojen kanssa. Ei saisi ikinä vaihtaa pakkeja, kun noi botit menee hyökkäämään, kun ne ei saa pitää sitä kiekkoa. Hischer vastaan Trocheck. 2 ihan liigan parhaat sentterit. Hischer voittaa aloituksen. Nimenomaan aloitusympyrässä. Lafreniere. Hischer. Nyt mennään toiseen suuntaan. Mitch Marner. Nyt olisi paikka ratkaista. Aivan käsittämätön ratkaisu. Tuulimylly hakee tässä tilanteessa. Game 3 jatkoajalla. Lafreniere. Bobilla. Rangersilla on 52 laukausta. Voidaanko me selvitä tää? Helsingissä seisotaan. Siellä on kas paljon Rangers-paitoja. Ei suomalainen NHL, joka kaikkia suomalaisia kuitenkaan sytytä. McKenna hyökkäysalueelle. Miller toiseen suuntaan. Sibanichev ampuu. Ei mene. Tai ehkä ne protestoi GM Tammenpäätä. Ei fanit tee tyytyväisiä kaikkiin ratkaisuihin. Nyt pois sieltä alueet. Pele. Miten me voidaan menettää tuolla toi kiekko? Pele, nyt voitat. McKenna, näytä miksi mä hommasin sut. Marnerille. Mikä syöttö? Ja Nico Hischer. Vitsi sä oot elukka. Uskotteko kotona? Uskomaton voitto. Ja Bobrovski. Rangersilla oli yli 50 laukausta ja torjuntaa toisessa perään. Ja me tarvitaan se 1 paikka jatkoajalla. Joo, oli siellä joku toinenkin, mutta kyllä Rangers aika lailla hallitsi tuota jatkoaikaa. Ja Hischer on tän joukkueen sydän, siis herra jestas. Uskomaton kaveri. Ja näittekö ykköskentän kemian? Oli ihan törkeä hieno maali. McKenna laittaa Marnerille, Marner laittaa selän takaa Hischerille ja Hischer kilpi ala. Ja näin. Vaikka Rangers on tehnyt 4 maalia joka ikiseen ottelun tässä sarjassa, me johdetaan tätä sarjaa. 2-1. Mun vähän tekisi mieli vaihtaa oikeasti jotain, koska puolustus ei toimi. Puolustus ei toimi. Liikaa soi omissa, mutta me johdetaan kuitenkin sarjaa 2-1, niin mä en halua ylireagoida. Mutta seuraavassa pelissä, jos Rangers tekee seuraavassa pelissä 4, niin sit me muutetaan vähän puolustusta. 4. peli. New York. Nyt voitais laittaa Rangers selkäseinää vasten. Kamo, pystytäänkö me siihen? Nyt ei mitään torontoilua. Noniin. Oliks toi nyt tarpeellinen chatti, hei? Ensimmäinen erä. 1-0, loistavaa. Ja nyt ei se ole kiekkokaan omissa. Toinen erä. Kyllä, 4-0. Nyman, McKenna, Niederreiter. La. Hey. Goodbye, New York Rangers. 3-1 te ette ole nousemassa, ettekä varsinkaan tätä peliä enää. Tässä ei ole enää mitään hätää. Aivan loistavaa. Tämä voi simuloida loppuun. 4-1 voitto ja nyt onneksi mä en muuttanut mitään. 3-1 sarjajohto ensimmäisellä kierroksella. Ja me tehtiin just se, mitä me haluttiin. Voitettiin molemmat meidän kotipelit ja meillä on nyt mahdollisuus. Meillä on 3 katkaisumatsia. Ensin New Yorkissa. Mä oletan, että Rangers tulee nyt kovaa tähän peliin. Ne tulee hyvin tähän kotipeliin. Ne ei halua hävitä tätä sarjaa vielä. Ja sitten seuraava peli. Seuraava peli olisi tässä kotona. Ensimmäinen erä. 2-1. Come on. Voidaanko voittaa Rangers 4-1? Se olisi aivan loistava. Jatketaan. 17 minuuttia. Nico Hischer. Vitsi sä olet elukka. 3-1 johdetaan Rangersia Game 5 ja 3-1 johdetaan sarjaa. Eihän tätä voi enää hävitä. Onks tää siinä? Onks tää siinä? 21 minuuttia. Erä on jäljellä. Rangers nyt oikeasti pakkatiivinä ja Bobby. Bobby pelaa ja 4-1. Se on pakko olla siinä. Se on pakko olla siinä. Ei voi Rangers. Ja 5-1. Tämä on ryöpytystä. Uskotteko kotona? Jengi menee kyllä ihan jumiin, mitä mä lausun nimiä.
2 minuuttia, minuutti, ja se on siinä. New York Rangers on selätetty. Helsinki Northern Light siirtyy pudotuspeleen toiselle kierrokselle ensimmäistä kertaa seuran historiassa. Ja nyt meillä on pudotuspelijengi. Siis te fanit, jotka olette sanoneet, että Rossin vaihtaminen oli virhe, niin kattokaa tätä lopputulosta. Ihan sama, vaikka runkosarja oli parempi viime kaudella, kun me pudottiin. Nyt tulee huikea Rangers-joukkoja vastaan 50 voitetun ottelun jälkeen ja 4-1 unille. Sairasta. Kuka on vasta seuraavalla kierroksella? Siellä on... Ai että! Ai että! Ai että siellä on Toronto vastassa. Ai että siellä on Toronto vastassa. Ai että. Jatketaanko vielä? Minuutti. Me ollaan kyllä pitkään jo livetetty. Toronto Maple Leafs on vastassa. Jatka. Nyt on kyllä semmonen flow. Nyt on flow. Nyt on flow käynnissä. Nyt on flow. Kyllä me jatketaan, hei. Toronto. Tähän sarjaan sit loppuu viimeistään, mutta Toronto vastassa. Ketä siellä on Torontossa? Miltä se jengi näyttää? Nyt on aika. Matthews. Hei, sä tiedät mitä nyt tapahtuu. Ei ole mitään asiaa nyt mun seinällä. Me laitetaan Getzlafi sinne tilalle. Vähän vihreät väliin, vähän Northern väliin. Noniin. Nähdään sarjan jälkeen. Pitää katsoa, oot sä tuolla roskiksessa sen jälkeen. Tavares Matthews on 98 overall. Herran jumala. William Nylander, Tavares. Nice, Kurde hommattu Kostin. Tää on huonompi hyökkäys kuin Rangersilla. Joo, ykköskenttä on ihan älytön, mutta siellä on Tavares pelaa laituria. Eihän Tavareksella mitenkään riitä jalkalaitaa. Kostin ykkösessä, 3-4, aivan jätettä. Aivan jäte 3-4. Ja puolustuskin on aivan jätettä. Ei tää jengi oo... Tästä ei mihinkään. Ei mihinkään. Siis äijät, toi oli niin paljon parempi. Toi oli niin paljon parempi toi äskeinen joukkue. Siis ihan kevyesti. Tässä on vielä tosiaan meidän jengi. Siis Nico Hischier, mä rakastan äijää. Nyt ollaan löydetty semmoset sopivat, toimivat ketjut. Meidän joukkue on kilometrin. Voiko niin sanoa, että kilometrin parempi? Se on ehkä huono vertaus, mutta ymmärrätte, mitä mä tarkoitan. Me ollaan paljon parempia kuin Toronto. Meillä on vielä kotietu tähän sarjaan. Kamoa ja Toronto vastas. Ei voida hävitä. Mä rupean seisoo heti eka peli. Ensimmäinen erä. Toronto on vasta 2-0. Toinen erä. 3-2. No niin, pitäkää tää ykköspelin pitäminen tärkeätä kotona. Ei voida antaa Torontolle hyvää fiilistä. Ja Pelek. Siis kaikki tietää, että Toronto ei ole playoff-jengi. Siis, otetaanko Rotsi pois? Ei haittaa vaikka Rotsi. Siis vaikka Rotsi on niinku auki, niin sekään ei riitä. Tää on kuitenkin, Toronto, me voidaan haittaa Rotsi naulaa asti. 5-2 voitto. Paljon No sieltähän se iski sitten. Mä unohdin jo täysin. McKenna, missä päivässä me ollaan? Missä päivässä me nyt ollaan? Mä en näe. 6. toukokuuta, venaas nyt. Se ei oo kyllä pitkää. Se ei oo pitkä. Päävalmentaja korvaa pelaaja. Muokkaa ketjuja. Parhaat ketjut, me haluan nähdä. Joo, nyt on, ei vitsi, nyt on huhtikuun 26. McKenna on melkein koko kierroksen sivussa. Samalla sekunnilla, kun Rotsi lähti naulakkoon, niin se tulee takas Game 6, Game 7. Kenestä on ottamaan McKennan saappaat? Onneksi McKenna nyt ei ole vielä mikään ihan superstara. Mut Josep, ei, ketä siellä on farmissa? Järventie ja Puustinen. Hei, oikeesti. Puustinen on laittanut mulle katulätkäkentillä kiekon yläpörsää, että tiedätte sen klipin, jos... Moni tietää sen klipin, olette varmaan nähnyt täältäkin. Nyt Puustinen NHL-kokoonpano ja... Toivotaan paras. Toivotaan, että tämä McKennan menettäminen nyt ei laittanut koko pakkaa ihan sekaisin. Mutta sieltä se loukkaantuminen tuli. Tää kuuluu asian pudotuspeleissä.
Näitä sattuu. Niederreiter ei kyllä toiminut ykköskentässä. Mä en oikein tiedä, mitä mieltä mä oon tästä. Granlund Laine. Kuinka hyvä tää Granlund? Ai että toi on ollut hyvä kenttä. Kattokaa. Laine 5 pistet playoffeissa. Granlund 11 pistet 6 pelin playoffeissa. Me ei voida rikkoa Niederreiter Granlund Laine kenttää. Me ei voida. Niederreiterilla on 11 pistettä. Nyt pitää jonkun vaan ottaa ykköskentästä se rooli. Kuka siihen on valmis? Kuka siihen on valmis? Nyman, Farabi tai Puustinen? Joku näistä herroista. Miten Nyman on pelannut? 1 maali, +/-3. Se on kyllä pelannut hyvin. Annetaanko Nymanille mahdollisuus? Siis 1 maali 6 peli, ei kauhean hyvin, mutta pienellä jääajalla +/-+3. Se ottaa semmoisen sniperin roolin. Se tarvii vaan pelaa perus OK-peliä tossa. Ja pitää paikata. Ja muuten nämä kentät pysyy samana. Puustinen ottaa -1 4, mutta toivottavasti se ei nyt haittaa. Mites Puustinen muuten kemia 1? Joo, ei se saa kuin +1. Toivotaan nyt, että Jani Nyman pystyisi astumaan isoihin saappaisiin. Järkyttäviin saappaisiin. Farabi mä sanon. Katota. Nyt mua rupesi jännittää. Mä en ollut Torontosta yhtään huolissani. Pitääkö laittaa Rotsi takas päälle? Mä oon ollut Torontosta yhtään huolissani ennen tätä loukkaantumista, mutta nyt on kyllä paha tilanne. Toinen peli. Kotikentällä. Siirrytäänkö me 2-0 johtoon? Jani Nymanin debyytti ykköskentässä. Miten ylivoima toimii? Mä annan aina coachin tehdä ylivoimat ja erikoistilanteet siihen asti, kunnes ne ei toimi. Se on ollut mun filosofia noissa kentissä. Ensimmäinen erä. 2-1 Toronto. Jäi! Hei, come on. Jani Nyman ottaa paikkansa ykköskentästä ja tekee saman tien eka erän maaliin. Loistavaa, annetaan nuorelle miehelle chanssi. Toinen erä. 3-2. Ja Jani Nyman 2 maali. Kattokaa tätä nyt. Kesken kauden viimeisellä vaihtopäivällä hoimattu neloskenttään, tehnyt loistavaa duunia neloskentässä. Me annetaan äijälle mahdollisuus playoffeihin ja 2 häkkiä saman tien. Uskomatonta. 3. erä. Ja Patrick Laine saman tien, siltäkin illan toinen. Nyt nousee kyllä kaikki esiin. Eikä näy. Ja tämän takia mä pidin sen kakkoskentän kimpassa. Chatti voi sanoa mitä vaan mun ratkaisuista, mutta 2. kimpas, Granlund Laine. Se kakkoskentät 3 maalia tähän peliin ja Nyman tehnyt 2. Tää on GM tämmömpää täällä tänään ja me voitais Stanley Cup, hei. 2-0 ottelu sarja Torontoa vastaan. Mutta nyt tullaan vieraskaukaloon Torontoon. Nyman pelaa oikeasti paikkaa itselleen tosta ykkösparista, jos tää meno jatkaa. 3. peli Torontossa. Vieraspeli on aina paha. Me ollaan hävitty muuten peliikään kotikentällä tähän playoff-kevääseen. Se on aika hyvä joukkojen merkki. Ensimmäinen erä. Nyt oli ikävä erä. Toronto johtaa 3-0. Toinen erä. 4-0. Auston Matthews. Ei ole kyllä. Tähän peliin ei ole asia. 4-0 ja Toronto ottaa aivan musertavan voiton. Meillä ei ollut mitään jakoa tuossa pelissä. Mutta meillä on silti 2-1 sarjan johto. Seuraava peli on kyllä tärkeä. Meillä olisi 5. peli kotona. Jos me voitettaisiin tää peli, meillä olisi kotona katkaisun paikka. Ja mä oon kyllä aivan varma, että me ei kotikentällä hävitä. Pudotuspelikaavio. Mä voin näyttää pudotuspelikaavion nopeasti. Mä voisin itse asiassa katsoa, voidaan tähän väliin katsoa loukkaantumisraportti. Onko Torontolla mitään loukkaantumisia vai onko se vaan McKenna? Joka tulisi kyllä sarjan viimeisiin peleihin takaisin. Se saattaa olla, että me kyllä tarvitaan tota herraa vielä tässä sarjassa. Okei, Ekman Larsson on Toronton loukissa. No ei ihme, että se pakisto näytti aika huonolta. Eli sinne tulee semmonen 83 kokonaisuus noin Ekman Larsson. Itse asiassa just lähipäivinä takaisin. Joo, itse asiassa tähän peliin taisi tulla takaisin jo. Katsotaan, mitä ympäri NHL tällä hetkellä tapahtuu. Siellä on Colorado johtaa Chicago 3-0. Edmonton johtaa Anaheimia 2-1 toisella kierroksella. Ja siellä on Florida johtaa Detroitia 2-1. Kyllä se kuuluisi asia, että Florida tulisi sitten seuraavalla kierroksella vastaan. Mutta nyt pitää rauhoittua. Me ei olla siellä vielä. Ei saa mennä asioiden edelle, vaikka Rotsikin on jo lähtenyt. Kyllä se McKennan loukkaantuminen nyt vähän laittoi jännitystä peliin. Mutta Nyman pelannut hienosti. Tää on kauden tärkein peli kyllä.
Toronto saa hirveän hengen päälle tästä, jos ne tasoittaa tämän sarjan 2-2. Mutta 3-1 olisi jo melkein GGs. Ensimmäinen erä. 2-0. Mitch Marner, Patrick Laine, loistavaa ja ykköskenttä jälleen kerran. Toinen erä. 3-2 ja Patrick Laine. Kaveri pelaa aivan käsittämätöntä pudotuspelikevättä. Nyt pitää puolustaa. Torontolla on 30 vetoa, meillä on 15. Me ollaan vähän helisemässä, mutta hyvät joukkueet voittaa nämä maalijohdot kolmannessa erässä. Toronto YV, noin, ja Auston Matthews, 98 overall. Älä nyt ratkaise tätä. 6 minuuttia kellossa. 5, 4, 3. Kestäkää nyt. 1. Olisiko viime minuutin ratkaisu? Kyllähän se näin on. Kyllähän se näin on. Jatkoajalle mennä. Mä oon kerran ollut katsoa tätä joukkuetta näissä pudotuspeleissä, ja silloin mä en ole ihan tyytyväinen, miten joukkue pelasi. Me oltiin helisemässä Rangersia vastaan. Bobby pelasti silloin, mutta nyt vähintään yhtä tärkeä peli kuin silloin. 2-1 johdetaan ottelusarjaa Torontoa vastaan. Pudotuspelejä toisella kierroksella. Jos olette just tullut liveen, niin tää on Helsinki Northern Lightsin 3. kausi. Konferenssifinaalit. Me haistetaan ne jo, mutta tää peli pitää voittaa. Auston Matthews hyökkäysalueelle. Mä annan teille motivaatio. Kuuletteko te, kun GM huutaa katsomasta? No me halutaan tätä tänään niin paljon. Me otetaan tää tänään aktiivisella pelaamisella. Voitto tai kuolema. Railille paine. Tavares. Hyökkäysalueelle. Kiinni siihen. Hyvä pelek. Loistavaa. Vähän passiivista peliä. Nyt Nylander aivan vapaa. Hyvä. Ei voi Matthewsille antaa tohon. Mitä? Tavares. Me ollaan aivan helisemässä tätä Toronto ykköstä vastaan. Karlo. Onneksi Karlo ei osaa vetää. Peace. Mitä täällä tapahtuu? Nylander. Tavares. Ja mikä seivi Bobilta ylös. Ja nyt kiekko pois alueelta. Kakkoskenttä. Nyt mä vaihan pakkeja, koska tiedetään mitä viimeksi kävi. Niederreiter. Karlo. Laine. Patrick Laine. Aivan elukka. 37. Mä en tiedä kuka se on. Gourde. Laittaa Knaissille. Se on siinä. Selviydytäänkö? Selviydytään. Pois se kiekko omistaa. Raili. Hieno pate. Patrick Laine on tämän joukkueen MVP Hischarin kanssa. Kuka olisi uskonut? Spurgeon. Laittaa pakkipaki. Patrick Laine. Kiekko pois omista nyt. Niederreiterille. Granlundille. Granlund laittaa laitaa. Feherväri. Huihtoo tyhjää. Kostin. 1,5 minuuttia menty. Aika intensiivinen jatkoaika. Nyt tarvis vaihdon kyllä. Laine. Otetaan 3. kenttä. Mä en uskalla vaihtaa pakkeja, että vihu ei pääse läpi. Spurgeon. Mitä siellä tapahtuu kameran takana? Näe itekään mitään. Spurgeon. Saa just kiekon pois alueet. Farabi. Lundellille. Lundell. 2-0. Kakko ja Lundell ei laita. Lundell. Farabi. Kamo! Uskotteko kotona? Herra jestas oli tärkeä voitto. Ja Helsinki Northern Lights siirtyy 3-1 ottelusarjassa johtoon Torontoa vastaan. Jäätävän iso voitto. Mä vähän pelkäsin jo tuon 2-0 jälkeen, että hassasko oikeasti Lundelle kakkota vielä, mutta näin. Ilman McKennaa me silti ollaan pystytty voittamaan 2 peliä 3. Ja Gavin McKenna on takaisin. Loistavaa. Kuka me siirretään nyt? Meillä on ylimääräinen pelaaja kokoonpanossa. Jätetään Puustinen tonne NHL-kokoonpano. Josefson, mä en tiedä mitä tää tekee NHL-joukkojen mukana. Ihan turha äijä. Näin. Päivällä eteenpäin. Hienoa duunia kyllä Nymanin tehnyt ykkösessä. Mitä ootte kentistä mieltä? Mennään katsoa pelaajatilastoja pudotuspeleissä. Pidetäänkö me Nyman tossa ykkösessä? Granlund, siis kattokaa meidän kakkoskenttää. Laine, Niederreiter, Granlund. Herra jumala. Ne on ollut helposti meidän paras kenttä. McKenna teki 6 pelin piste per pelin ykkösessä, että se kuitenkin pelasi ihan hyvin, mutta mitäs Nymani? Niin, no siinä oli ekaan peliin 2 maalia, mutta seuraavaan 2 peliin niin 0 + 0 on 0. Pidän Nyman ykkösessä. Ei, kyllä meidän joukkojen tähti Gavin McKenna. Se tulee olemaan seuraavan 2 kauden aikana meidän joukkojen tärkein pelaaja, niin sille pitää antaa confidence. Ehdottomasti McKenna. Mutta, nyt täytyy sanoa, hei,
McKennalla on vielä tää sairaalalaukkupaketti, joka meinaa sitä, että se ei ole 100% kunnossa. Ja kun me johdetaan Torontoa 3-1, niin mä en puoltoipuneena laita McKennaa pelaamaan. Mä en riskeeraa sitä. Mä oon nähnyt niitä ennenkin, että sä laitat toipulaina pelaajan pelaamaan, niin sit tulee sitten tulee pahempi loukkaantuminen sen perään. Niin pelataan vielä nyt. Nyman saa vielä yhden chanssin tossa ykkösessä. Ja mä annan pikkasen huiliseen McKennalle. Meillä ei ole mikään hätä. Jos tää menee kutospeliin, niin sit mä voin tehdä ratkaisun. Joku sanoi chatissa, että kannattaa jutella, että Puustisen kanssa oli hyvä pointti, koska neloskenttä saa -1 kemian. Ehkä Puustinen pystyy vähän paremmin sitoutumaan tähän näin sopivuusjärjestelmään. Ja Puustinen on taipuva pelaaja, loistavaa. Se on saanut chanssia NHL:ssä, niin se haluaa parantaa. Näin. Kentät ihan mitä sattuu. Joo, kyllä. Coachi hei, joo, yes. Mä näin itekin. Miten nää meni näin muuten? What? Halo? Mitä tää apulaiskoutsi nyt duunaa? Ei oo kyllä tämmösiä kenttiä tullut koko vuonna. Okei, no niin. Nyt. What? Onneksi mä jätän nyt spotte sitten tän. Eli Nyman ykkösen, joo, Granlund, Laine. Herra, mua yritetään sabotoida täällä. Granlund, Niederreiter, Laine on ollut koko NHL playoffeen paras kenttä, ei edes niinku meidän jengi. Sitten kakko, Lundell, Farabi, sehän on ollut se 3. ja Kapanen, Puustinen, Kemmel. Just näin. Ja nyt neloskenttä kai saa miinusta. Näin. Ja vitospeli. Me ei olla hävitty kertaakaan kotona näihin pudotuspeleihin. Meillä olisi aika laittaa Toronto hautaan. Vitospeli. Toronto vastaan Helsinki Northern Lights. Ensimmäinen erä. 0-0. Ei tuu helpolla. Mennään minuutti kerrallaan. Toinen erä. Ylivoima. Kamo. Lopet. Ei. Ja William Nylander. Oliko alivoimalla jopa? Meidän YV jatkuu vieläkin. Pitää tehdä. Toivottavasti. Meniköhän ne YVtkin nyt ihan? No, kato. Ei reagoida vielä. 7 minuuttia. Haluaisin siltä, että Gavin McKenna pitää ottaa tuolta toolboxista seuraavaan peliin. Viimeiseen erään menen tässä. Toronto johtaa 1-0. Ja Gourde 2-0. Toronto ei luovuta. Me ollaan häviämässä meidän ensimmäistä kotipeliä tähän kevääseen. Pudotuspeli kevääseen. 12 minuuttia. Toronto on kyllä... Laine! Vielä on chanssi. 8 minuuttia. 9-7. YV Torontolle. Come on, ja taistellaan vielä. Hyvä 3. erä ollut. 2 minuuttia. Tehkää se häkki. Viimeinen minuutti. Toronto taistelee vielä. Ja kaventaa ottelusarjan 3-2. Ja palataan takas Torontoon. Ai. Nyt pitää McKennan tulla takaisin. Se on pakko tulla takaisin. Toistelemat ketjut. McKenna takas 1. Niederreiter 2. Edelleen on se 8. Lundell 3. Kapanen 4. Puustinen vilttiin. Coach haluaa jostain peluttaa Puustista Kemmelin yli. Tää on aivan katastrofi. Mut onneksi mä oon tämmönen GM-coachi, korjataan nämä virheet. Nyman, Kapanen, Kemmel. Nyt näyttää hyvältä. McKenna ottaa oman tonttinsa. Mä luulen, että nähdään McKennalta iso game 6 Torontossa. Mä luulen, että se tulee levänneenä tohon peliin, niin se suorittaa. Mä ihan mielenkiintoista katsotaan YV, miltä tää näyttää. Hischer, McKenna, Marner, Laine. Kemmel laitettu ylivoimalle. What? Sitten on Granlund, Lunder, Niederreiter, Jokiharju, Spurgeon. No, katsotaan toimiiko. Jos YV nyt on samanlaista, katsotaan meidän YV-prosentti näihin playoffeihin. Ylivoima. 20% YV, 86 AV. Niin, en mä lähtis. Itse asiassa, 24% YV ja 85% AV. Mä katsoin Toronton tilastoja, eli meillähän ei ole mitään hätää. Meillähän on aivan loistavat special teamsit ollut. Ei muuteta niitä. Kutospeli. Toronto. Saaks Toronto tämän sarjan 7 peliä? Vai katkaistaanko me tää homma nyt? Ja päästään konferenssifinaaleihin. Ensimmäistä kertaa Helsinki Northern Lightsilla. 3. kautta mennään. Ensimmäinen erä. Come on, äijät. 2-0. Loistavaa. Hischer ja Pelek. Se tunnetaan menee minuutti kerralla. 2-0 johto Game 6 vieraskentällä. Mut pitää olla tiivis paketti. Tällä hetkellä näyttää hyvältä. Torontolla on vaan 8 laukausta.
10 laukaus. Toronto YV:llä. Ja Morgan Riley tasoittaa YV:llä. Kaventaa YV:llä, anteeksi. Toronto on saanut vähän enemmän laukauksia nyt tähän erään. Toinen YV. Nyt tiivis paketti, hei. 3 minuuttia kellossa. 2 minuuttia kellossa. Minuutti kellossa. Toinen erä loppuu. Me johdetaan maalilla. Ei tuu helpolla. Joudutaan taistelemaan. Viimeinen erä. Kamo äijät. Tiivis. Ja Patrick Laine, herra jestas. Joka ikinen kerta, kun tää jengi on tarvinnut maalin, niin Patrick Laine nousee esiin. Kakkoskenttä, Niederreiter, Granlund, Jokiharju ylivoimaa. Sieltä se YV suorittaa. Aivan uskomaton toi meidän kakkoskenttä. Onko mun franchise-monessa ikinä ollut näin hullua kenttää? Niko Hischer sieltä. Mä oon jo unohtanut ihan täysin runkosarjan MVP Hischerin, kun tää kakkoskenttä pelaa näin hyvin. Ja se on siinä. 6-1 Toronto lomille. Nää. Hei. Goodbye. Siellä se Matthews on. Kyllä Torontoa vastaan pitää kättelyt ja kaikki käydä katsomassa. Kuka olisi uskonut, että tämä jengi pääsee konferenssifinaaleihin? Kyllähän niin kuin viime kauden pohjalta nähtiin jo, että tässä jengissä on potentiaalia. Oli loistava runkosarja. Me oltiin koko NHL:n 2. runkosarjassa. Ja tällä kaudella oli heikompi runkosarja. Jopa jouduttiin taistelemaan kynsinhampain pudotuspelipaikasta, mutta tää on pudotuspelijoukkue. Bobby on pelannut paremmin tällä kaudella. Hyökkäys, ihan joka kenttä hyökkäyksessä suorittaa. Puolustajat suorittaa. Mä en oikein näe mitään heikkoutta tässä joukkueessa. Ehkä semmonen juttu, mikä meiltä puuttuu, on se selkeä ykköspakki. Semmonen 90 kokonaisuus plus pakki, niin kuin joku Adam Fox oli. Niin kuin toi Morgan Riley on. Mutta Helsinki Northern Lights voittaa Toronto 4-2 ja konferenssifinaalit odottaa. Loistavaa. Rupee haisee. Tässä on chanssi mennä loppuun asti. Ei oo tarvinnut edes 7 peliä mennä vielä. Tuokaa se Matthews ja kättelylinjalla. Apukotsi voisi lopettaa sen ketjujen vaihtojen tekemisen. Kyllä, se on totta. Toronto-fanit buuaa. Ne on vihaisia. Mitch Marner, oma koira puree. Ja toisella puolella pudotuspelikaaviota siellä oli Florida vastaan. Olisiko ollut jopa Columbus? Mä en täysin muista, mutta kyllähän kaiken järjen mukaan. Se on Detroit vastaan Florida. Ja kattokaa, oikealla näkee. Florida, Detroit 3-3 tilanteessa. 3-3 tilanteessa. Voiko Detroit pudottaa Floridan? Nyt mennään päivä kerrallaan. Mitä siellä tulee tapahtua? Kuka tulee vastaan? Nykyinen pudotuspelikierros on ohi. Kuka sieltä tulee? Florida vai... No kyllä se totta kai on 57 runkosarjan voiton Florida Panthers. Joka ikinen franchise, oli se sitten vuoden eka franchise Torontolla, oli se sitten vuoden toka franchise Montrealilla, tai oli se sitten tää, niin Stanley Cup menee Floridalle läpi. Näin se on. Mä voisin melkein sanoa, että tää on mun Stanley Cup. Tää saattaa olla mun Stanley Cup-finaali. Vaikka jos se Colorado tulee finaaleissa vastaan, niin se ei ole kyllä yhtään helpompi. Mutta mä jätän jakson tähän. Mentiin yli 1,5 tuntia, nyt meni erittäin pitkäksi, mutta oli loistava setti. Aika meni tosi nopeasti. Ensi viikon keskiviikkona jatketaan liveen kanssa. Kiitos kaikille, kun katsoitte. Jos tykkäätte mun kontentista, muistakaa tilata kanava. Voitte myös 5 € kuusi liittyä jäseneksi, jolloin näette jokaisen mun videon 24 tuntia etukäteen. Ja saatte vähän emoteja tonne chattiin ja nättejä merkkejä ja sen semmoista. Mutta hyvää päivänjatkoa kaikille. Kiitos ja moro.